Oy Colosseum Gymin neuvoin rakennat itsellesi liikuntakeskuksen. Solariumin tai kuntokeskuksen rakentaminen on ominpäin suuri riski. Ammattilaisen apu vähentää riskin minimiin. Ammattilainen on Oy Colosseum Gym, jonka 15 vuoden kokemus on käytössäsi. Solarium-ongelmat ovat voitetut. Pakettimme on täydellinen. Asennussuunnitelmat, tuulettimet, ohjaukset, mainospaketit, julisteet, puhdistusaineet, rahoitusmahdollisuudet, leasing ja ohjeet asiakasneuvontaan. Täydellinen Solarium Wolffilta. Jari Leino, 170-senttinen, 103-kiloinen suomalainen jässikkä. Kehonrakennuksen kolminkertainen nuorten Suomen mestari vuosilta 78, 79 ja 81 sekä nuorten Euroopan mestari myös vuodelta 81. Edellä mainittujen merittien lisäksi voitti Jari miesten raskaan sarjan Suomen mestaruuden kehonrakennuksessa vuonna 1985. Jari Leinon harjoitusohjelma on tavanomaisista tyyleistä hieman poikkeava. Jari harjoittelee päivän aikana ainoastaan yhden lihasryhmän ja tekee lihasryhmää kohden 4-7 eri harjoitusliikettä. Jarin harjoitusrytmi käsittää 5 harjoituspäivää, jonka jälkeen on täydellinen lepopäivä. Harjoituspäivät Jari jaottelee työntävien ja vetävien lihasten vuorottelulla siten, että ensimmäisenä päivänä on vuorossa rinta, toisena selkä, kolmantena hartiat, neljäntenä jalat ja viidentenä kädet. Tässä ohjelmassa tulette näkemään Jarin harjoitukset kaikilta 5 eri päivältä. Jari aloittaa harjoitukset aina lämmittelemällä ristiselän ja vyötärön lihakset tekemällä erilaisia vatsaliikkeitä. Tämän jälkeen lämmitetään hartian ja yläselän lihakset eri otteisilla leuvanvedoilla ja nojapuupunnerruksin.
kehittyä tahti kovenee ja kilot kasvavat. Sarjojen painojen korotukset ovat 10-15 kiloon. Jari tähdentää nimenomaan perusliikkeissä, joihin myös penkkipunnerus kuuluu mahdollisimman suurten painomäärien käyttöä. Itse hän tekeekin harjoitteensa niin, että harjoituksen lopussa tangossa on todella suuret painot, joilla toistomäärä vähenee, eli toistot liikkuvat harjoituksen aikana 20-1. Jari on erittäin voimakas kehonrakentaja, josta olkoon esimerkkinä 220 kilolla tehty 19 sarja penkissä. Normaalin penkkipunnerruksen jälkeen Jari siirtyy vinopenkkipunnerrukseen ja tekee liikkeet samalla voimaperäisellä tempolla pyrkien joka sarjassa maksimaaliseen kilomäärään. Vinopenkki harjoittaa rinnan yläosan lihaksia, kun taas normaali penkki vahvistaa rinnan keski- ja alaosaa. Vinopenkin jälkeen sama liike, mutta käsipainoilla. Tämän liikkeen etuna on, että käsien liikkeen suuntaa muuttamalla saadaan liikkeen vaikutus eri osille rintalihasta. Seuraavaksi Jari siirtyy niin sanottuihin muotoliikkeisiin, joissa pääosassa ei ole painojen määrä, vaan liikkeiden laatu ja puhdas suoritustapa. Jari sanookin tämän seikan olevan ensiarvoisen tärkeää.
Tässä on menossa vipunostomaaten. Tämän liikkeen teho onkin sen muotoa antava vaikutus, eikä voiman ja lihaskasvun lisääminen. Liikkeistä seuraavaan, eli ristikkäistaljan rinnalle. Liike antaa pumppaavan vaikutuksen, jolla veri pumpataan lihasten koko alueelle. Jari Leino, mitä mieltä olet toistojen pituuksista? Onko parempi ottaa pitkää vaiko lyhyttä toistoa? No mä olen sitä mieltä, että ottaa niin kuin kumpaakin, ei jää mitään epäselvyyttä. Ottaa pienemmillä pitkiä ja samalla harjoituksessa niin kuin koko ajan progressiivisesti lisää painoa, eli toistot lyhenee. Eli silloin tulee harjoitukset, ei jää semmoista epäselvyyttä siihen, että kumpi on mennyt niin kuin perille, kun kummakin menee perille silloin. Kumpaakin otetaan pitkää sekä lyhyttä. Viimeisenä liikkeenä on takaveto. Tämän Jari tekee selällään maaten. Jari sanoo liikkeen kohottavan rintakehää ja sen lihaksia varsinkin nuorilla harjoittelijoilla. Toisen päivän harjoitus, jolla vahvistetaan selkälihaksia. Alkaa Jarilla leuanvedoilla eteen ja taakse. Sarjat sisältävät 4x20 toistoa. Liikkeet Jari tekee ilman lisäpainoja ja käyttää apuna otetta parantavaa nahkaremmiä.
Jari Leino, miten harjoittelusi muuttuu kilpailukaudella? 10 viikkoa ennen kisoja mä rupean reenaan joka päivä, kerran päivässä. Yksi lihasryhmä kerralla läpi. Vedoista siirrytään vetämään taljaa rinnalle, liike vahvistaa yläselän lihaksistoa. Sarjojen välissä Jari venyttelee ja voimistelee huolella. Taljan vedossa Jarilla on tapana käyttää eri moteleveyksiä, jolloin teho koko yläselän alueelle paranee. Taljasoutu istuen on myös yläselän lihaksistoa vahvistava liike. T-kulmasoutu on perusliike ja todellinen voimaliike. Tämän liikkeen Jari sanoo vahventavan selän lihaksistoa ja tässä hän pyrkii todella suureen kuormitukseen. Thank you.
Yhden käden kulmasoutu on Jarin mielestä yksi parhaista selän leventäjistä. Tähän liikkeeseen Jari lopettaa toisen päivän. Jari aloittaa niskan takaa punnerruksin. Kuten muut, niin tämäkin päivä aloitetaan hyvällä lämmittelyllä ja pienillä painoilla. Tässäkin harjoituksessa painoja lisätään, jolloin harjoitteen lopussa tangossa on maksimipainot. Tässä harjoitusmuodossa Jari on tehnyt 180 kiloa 2x15 sarjan ja 200 kiloa kakkosen. Käsipainopunnerrukset auttavat osaltaan hartioiden vahvistamista. Jari Leino, minkälainen on ruokavaliosi? Mä syön, mitä mun avovaimoni laittaa kotona, mä syön sitä. Se laittaa erittäin hyvää ruokaa mulle ja mä oon siihen täysin tyytyväinen. Se on aivan kotiruokaa, sitä syö kaikki meidän perheessä. Ehkä mä syön hiukan enempi kuin muut. Joo. Mutta se on se normaali, se ruoka, että siinä on vihannekset, juurekset ja leivät ja maidot ja lihat ja kananmunat, kaikki niihin kuuluu kuitenkin. Mutta oikeassa suhteessa, että hiilihydraatteja suurin osa ja sitten valkuaisia ja rasvaa, ja kyllä kannattaa mahdollisimman vähän syödä, koska niitä tulee muutenkin. Niitä tulee niistä, kun syö paljon, vai hiilihydraattipitoisissa ruuissa on rasvoja. Niitä ei kannata tietoisesti syödä paljon. Mutta hiilihydraatteja kannattaa syödä, jaksaa reenata. Punnerrukset punnerruskoneessa ovat liikkeenä erittäin puhtaita. Juuri tämä on koneen paras anti. Hyvä,
sivunostot kulmassa. Tällä liikkeellä Jari saa rasituksen kohdistumaan hartian sivulohkoihin. Tämä taas vahvistaa hartioiden takalohkoja. Jari tekee liikkeen nopealla suoritustempolla. Kolmannen päivän viimeinen liike on sivunostot taljassa. Liikkeen tarkoitus on pumpata ravitsevaa verta lihaksistoon kasvattamaan lihaksia. Neljäs päivä, jalat alkaa jalkakyykyllä. Lämmittelyn jälkeen alkaa kyykyt ensin pienillä painoilla ja noin 20 toiston sarjoilla. Harjoituksen jatkuessa painot lisääntyvät ja toistot vähenevät.
Hakkyykky on mitä mainioin harjoitus reiden ojentajalihaksille. Etukyykyn vahvistava vaikutus on koko reisi lihaksistossa. Jalkahauisliike vahvistaa jalkahauista. Liikkeelle on tärkeää sen puhdas suoritustapa. Tässä liikkeessä Jari tekee noin 15-20 toistoa. Reisilihasten jälkeen Jari vahvistaa pohjelihaksiaan. Pohjelihasten harjoittelussa Jari käyttää niin sanottua supersarjaperiaatetta, eli tekee liikkeen ensin istuen, siirtyen ilman taukoa seisten tekemään samaa liikettä. Tässä liikkeessä Jarin toistojen määrä on 20-6. Pohjalihaksen harjoittelussa Jari käyttää myös donkiliikettä.
viides ja viimeinen harjoittelupäivä, jolloin vuorossa ovat käsien lihakset. Harjoitus alkaa kapealla penkkipunnerrusliikkeellä. Tämä liike vahvistaa käsien ojentajalihaksia. Ojentajaliike taljassa on ojentajien muotoa kehittävä liike. Liikkeelle on tärkeää puhdas suoritustapa. Jari Leino, sopiiko harjoitusohjelmasi aloittelijalle vai onko se tarkoitettu vain kilpailijoille? No, se on vähän semmoinen kysymys, että kilpakehorakentajat jo kun ne reinaa kilpaa, niin tietää suurin osa kaikki miten reinat. Jokainen reinaa omalla systeemillään. Tämä on mun systeemi, mä olen tällä kehittynyt ja sillä saattaa kehittyä joku muukin huippu vielä. Minä saattaisin kehittyä jollain muulla systeemillä. Tämä on mulle kuitenkin on tullut niin kuin vuosien varrella tähän systeemiin, että tämä mulle sopii parhaiten. Ja mä uskon, että varmasti kehittyy aloittelijakin. Aloittelija voi reinata ehkä useammin näitä kuin minä, mutta aloittelijalla on painot pienempiä, niin se ei ole niin raskasta kuitenkaan, että sen takia voi reenata sitä useammin. Ja. Ei ehkä näin paljon liikkeitä ja se voi jättää jotain pois niistä. Mutta perusliikkeet, ne on keorakennuksen perusta kaikissa, että perusliikkeet täytyy painaa. Niskan takapunnerukset, penkkipunnerukset, kulmasoudut, leuanvedot, jalkakyykyt, hauiskäännyt ja ranskalaiset punnerukset. No niitä perusliikkeet, ne on ehdottomasti tehty. Olen sitä mieltä, että niitä ei kannata jättää pois, että niitä niin sanottuja apuliikkeitä, mutta ne on vähäpätöisempiä liikkeitä. Toiset sanovat, että ne on vähäpätöisempiä, mutta mä en pidä mitään vähäpätöisenä, mutta niitä voi jättää pois. Mutta raskaat liikkeet. Helposti aloittelijat jättää raskaita liikkeitä pois ja ottaa vaan kaiken maailman penkeissä istutaan tehdään. Ja se on mun mielestä väärin, koska kun niitä lihasta rakennetaan, niin raskaita liikkeitä pitäisi tehdä. Niitä on kurja ottaa, mutta niillä kehittyy. Ranskalainen punnerrus taljassa. Liike, jonka Jari tekee taljaa hyväksi käyttäen seisten. Siirtyen nojaa puupunnerrukseen lisäpainon kanssa. Viimeisenä liikkeenä Jarilla on ranskalainen punnerrus maaten.
kaikki ojentajaliikkeet Jari tekee 4x15, noin 4x16. Hauisharjoittelun Jari aloittaa hauiskäännöllä, vinopenkillä. Liike lämmittää mukavasti raskaampiin liikkeisiin tultaessa. Varsinaisena perusliikkeenä Jari käyttää hauiskääntöä tangolla. Thank you.
kolmantena hauisliikkeenä on Scott Hauiskäyntö. Keskitetty hauiskääntö ja hauiskääntö myötäotteella päättävät käsien lihasten harjoituksen. Ranteitaan Jari vahvistaa käsipainoilla tehden ranneliikkeitä. Lopuksi näytämme teille Jari Leinon vatsaharjoittelun, jota hän soveltaa mielensä mukaan eri päiville. Toistoja näissä liikkeissä Jari pyrkii tekemään 4x30-4x40 toistoa per liike.
Jari Leino, mitä mieltä olet kehorakennuksen urheilullisesta puolesta? Kyllä mä tiedän sen. Mä olen harrastanut niin monta urheilua ja käynyt kaikki lajit lähinnä läpi, mitä vain ihminen voi harrastaa. Tähän mä oon tullut, että antaa eniten. Ehdottomasti eniten. Tämä laji ja urheilu on siinä, se on kuin muukin. Hirvittävän kova se on. Kovempaa kuin mikään muu. Sitten kun sitä mennään lähelle kisoja ja kilpailuaikoina, niin se on aivan hirvittävää. Sen takia se antaa eniten. Se rassaa henkisesti, fyysisesti. Siinä kaikki on niin kova siinä, että sitä on vaikea sanoa. Sitä ei vaan tiedä muuta kuin ne, ketkä tosiaankin kilpailee. Ne sen tietää. Että kun ne lähtee siihen, että tosiaankin, että syödä pitäisi eikä saa syödä ja treenata pitää koventaa pienillä kalorimäärillä ja se rassaa niin paljon ja uni ei tuu, nukkuakin pitäisi, se ei vaan tuu. Että tämä yksi päivä menisi, mutta kun sitä jatkuu viikkotolkulla kuukausitolkulla, niin se on niin kovaa. Se on rassa. Pidätkö kovan kilpailukauden jälkeen taukoa? Minä pidän kilpailun jälkeen, niin se tulee automaattisesti niin loppu, että kerta kaikkiaan ei halua käydäkään salilla. Millä lähellekään hetkeksi. Mutta sitten se pikkuhiljaa tulee taas käymään sillä kattelemassa, kun muu treenaa ja pikkuhiljaa lähtee siihen touhuun mukaan taas. Että se on niin antoisa kuitenkin se laji, että se antaa, mutta kilpailun jälkeen sitä on niin henkisesti, akku on tyhjä. Kerta kaikkiaan, että mäkin nukkusin viime syksyn kilpailun jälkeen, niin mä nukkusin 10-12 tuntia ja heräsin ja söin hiukan ja jälleen menin nukkumaan. Mä en kerta kaikkiaan jaksanut olla hereillä. Se oli niin loppu. Kuinka pitkä tällainen tauko on? No se on niin pitkä juuri, kun se määrä tulee sillä ihmisellä kestää. Jollain se kestää kauemmin ja joku lähtee aikaisemmin salille. Yksikin kaveri kun tämä hyvä ystävä, tämä Hangasmäen, niin hän huilasi vaan viikon toista. Viime syksyn kilpailuruudensa jälkeen uudestaan painaa. Todella oli kovilla syksyllä, mutta hänellä ei ollut akku sitten ilmeisesti niin tyhjä, että kerran kaikkiaan. Hän ei jaksa uudestaan lähteä salille. Mitä mieltä olet lisäravinteiden käytöstä? Kyllä mä suosittelen niitä. Ei niistä ainakaan haittaa ole. Ja mä olen niitä kyllä käyttänyt ja olen huomannut joskus, kun on huonommassa kunnossa ja kun ruvennut syömään lisäravinteita, on niin kuin parantunut, yleiskunta parantunut. Että Vaderin ja näitä Wrangen ja Vaderin tuotteita, niin mä luotan niihin ainakin, että en mä muita tuotteita oikeastaan käytäkään. Ainoastaan jonkun C-vitamiini, mä voin joku apteekki, mutta se on pääasiassa näitä minä syön.